Solvotec on perustettu vuonna 2021, koska halusimme tuoda alalle yrityksen, joka on oikeasti sanojensa mittainen. Ja meille on aina tärkeää luoda asiakkaalle positiivinen kokemus. Meille asiakkaan kanssa kommunikointi on tärkeää ja se, että se tapahtuu nopeasti, eikä parin viikon viiveellä, vaan se, että me ollaan luvattu vastausajaksi maksimissaan vuorokausia se pitää. Eli me tarjotaan pääkaupunkiseudulla sähköasennuksia, sähköautojen latausratkaisuja, sähkölaitteistojen vianetsintää, muun muassa yrityksille, kuluttajille ja taloyhtiöille. Perävalotakuu, vaikka me pyritään hommat tekemään kuitenkin niin hyvin, ettei takuuseen tarvitse turvautua.